Nyt olemme täällä Yeez Automationin pääkonttorilla Pirkkalassa ja olemme tähän muuttaneet kesällä 2019. Mä vihaan aamuharjoituksia. Mä en pysty sietämään. Joka aamu kun tulee töihin, aina on hyvä fiilis. Ei ole kertaakaan tarvinnut tulla töihin silleen, että on ollut paha mieli. Ainakaan sen työpäivän tai työpaikan takia. Ei oikeastaan ei ollut minkäänlaista käsitystä tästä firmasta ennen kuin tulin tänne. Että se on ihan vaan lähdin hakeen, vaikutti mielenkiintoiselta, mutta hyvä on ollut firma. Hyvä henki koostuu täällä pääasiassa siitä, että kaikilla on hyvä mieli koko ajan ja semmoinen hyvä läppä lentää koko ajan. Ja kaikki on semmoisia niinku samanhenkistä väkeä. Että on vähän semmoinen omanlaatuinen porukka. Mä tykkään omassa työstäni vapaudesta. Elikkä mä saan aika pitkälti tehdä niin kuin itse haluan, jos näin voi sanoa, mutta sillä semmoisella mentaliteetillä, että se on tuottavaa työtä. Joo, on päässyt vaikuttamaan kyllä mun omaan tekemiseeni kautta tehtäviin, niin täällä kyllä saa vastuuta, kun sitä on valmis ottaan. Haastavimpiin projekteihin on päässyt mukaan sitä myöten, mitä kauemmin täällä on ollut töissä. Meillä on nuorikas ilmapiiri, joten meille sopii totta kai nuorekkaat, en sano nuoret, mutta nuorekkaat ihmiset. No näistä vuosista on jäänytkään tosi hyvät tunnelmat ja monet hyvät muistot, ja mä luulen, että niitä tulee tässä vaan matkan varrella lisää. Koko ajan kun vauhti kiihtyy, niin meininki kasvaa.